Ja näin lähdettiin satasen finaaliin liikkeelle. Sieltä ainakin ei huomioon, että erittäin hyvin nyt tulee. Ja ensimmäinen 200 on voitettu kanta tässä erässä. Seitsemän Gabriella Kallen Kallella Sireen Runners Club ja 8 Emilia Tuominen Helsingin kisaveikko. Ja ennen kuin sosin Saarinen jäi telineisiin täysin, mutta tulee nyt noiden ohi sieltä kiihdyttäen. Ja nyt päästiin lähtöön, Heinon Vuori lähtee parasta kyytiä, sitten Tuukka Huuskola saa myöskin pykälää paremmaksi. Ja näin ensimmäiseen erään. Ja tiukkaa on taistelu takasuoralle, eli takasuoralle. Ja rintarinnan mennään kohti maalia. Leki on kuitenkin ensinnä siellä ja 20. D-finaali kohti maalia. Maali sijaitsee siis tuolla 200 metrin lähtöpaikalla. Ja Blomqvist tulee ensimmäisenä viimeiselle aidalle. Mutta Lehtonen ei anna periksi, tiukkaa taistelua käydään tässä 400 metrin aitojen voitosta. Ja Blomqvist. Näin lähdettiin tähän aidattuun ratakierrokseen. 10 aitaa naisilla. 76,2 senttiä tuo aiden korkeus. Joensuun kaverit nappaavat kaksi kärkisiä. Näin. Voi korjata, että Heikki on lentäällä kisassa. Samat puvustot kavereja. 3.50.16 epävirallinen voittoaika. Siinä on myöskin hyvissä kyttäisasunnissaan nuoriin Sam. Kun maalin luona kaksi kierrosta mättää maalin. Ja näin lähdettiin tälle. Tulos tulee vuoden varmasti 4.23.25. Erinomainen aika.
Ja sitten tiukka taistelu tuosta kakkossijasta. Otetaan tähän väliin palkintojen jakoja. Siinä on korkeusmiehet ekana ja sitten sen jälkeen. Ja hyvä veto on täällä tällä hetkellä, kun mennään takasuoralle. Katsellaan, onko vauhti pysynyt samana vai onko jopa tullut vauhdin lisäystä tässä toisella kierroksella. Sini Raimi ja muun laulan ahkera on lähtenyt vetämään tätä porukkaa. Ja 14 naista lähtee matkaan 1500 metrille.